oma reijokaiselleen. Olisikohan tuo semmoinen uusi aloitus? Pitääpä miettiä. Joo, suuhtoni käytty ja housut lähti tulemaan kohti Lahtea ja huomenna maksan yhden kengät tosissa ja mä oon sitten tullut boksereita ja yksi paita. Sitten olisi kaikkea tarpeellinen itselle ja meidän sitten pitää olla kuvassa ensi kuuta semmoista toinen paita. Semmoista podiusta, niin tälleen on suunnitellut. Mutta palataan pidätte iäri.